Toimitukseemme saapui tänään Asus Transformer Pad Infinity ja Transformer Pad Mobile Dock telakka. Katsotaan ensimmäisenä mitä löytyy Pad Infinity boksista. Luonnollisesti sieltä löytyy itse tabletti. Musta kuori, joka sisältää ohjeet ja takuukortin. Lisäksi löytyy verkkovirta-adapteri ja sitä varten Asuksen oma USB-johto. Katsostetaanpa itse tablettia. Eli etuosassa näyttö on 10,1 tuumaa, 1900x1200 resoluutio, 2x2 kamera. Yläosasta puolestaan löytyvät äänenvoimakkuuden säätimet sekä virtanäppäin. Oikealta puolelta löytyy ainoastaan mikrofoni. Alaosassa on latauskaapeleiden liitin sekä telakka liittimet. Ja vasemmalta puolelta löytyvät microSD muistikorttipaikka, micro HDMI liitin sekä toinen mikrofoni ja 3,5 mm kuulokeliitin. Seuraavaksi siirrytään tuohon Mobile Dock telakkaan. Eli samalla tavalla yksinkertaisesta pahvipakkauksesta löytyy sisältä yllättäen itse telakka. Mitään muuta pakkauksesta ei löydykään. Näppäimistä telakkaa on varustettu muun muassa SD-muistikorttipaikalla sekä USB-liittimillä ja latauskaapeliliittimellä. Näppäimistä telakkaan liittyminen tapahtuu helposti. Ja mekanismi on varman tuntuinen, ei nitise eikä natise liikaa. Tabletin poistaminen telakasta on yhtä yksinkertaista.